Moikka moi. Mun nimi on Sami Lepistö, puolustaja ja numero 18. No varmaan Leppä ollut pitkään tullut, että faija kutsuttu aina Lepäksi. Ja toinen on, mikä sitten tää Jokerin vuosina aikoinaan, Valtteri Immonen rupesi kutsumaan Lebuks. Se ei ainakaan Wonder Woman, koska sen mä näin viimeksi, se oli oikeasti aika syvältä se leffa. No nyt on Game of Thronesia kattonut aika paljon, että nyt alkoi uusi kausi, niin fiiliksissä. Rumpuja varmaan joskus ala-asteen soitellut vähän, mutta ei, muuten toi rytmitaju niinku, ei ole niin hyvä. No aika limiteillä mennään, mutta sanotaan, että semmonen pasta bolognese lähtee. Ja mä oon vähän huono päättää mistään mitään. Saan kuulla siitä aika paljon, mutta varmaan semmonen päättämättömyys sitten. Kyllä mä syön aika liikaa karkkia. Se on, sanoisin näin, että se on mun pahe. Kyllä se on jopa solero. Solero aika jees. Tai sitten semmonen ihan perusvalio suklaatuutti.